Tämä video on mahdollistettu EA Game Changerin avulla. Moikka vaan kaikille! Tänään tulee vielä tavaroiden esittelyvideo, ja tämä ei sitten ole yhteistyössä EA kanssa, niin kuin mun viime video, jos nyt katoitte sen edellisen videon. Mä halusin tehdä siis myös tämän tavaroiden esittelyvideon, koska mulla on tapana tehdä nämä videot, niin teen myös tällaisen. Ja mä oon täällä Batu-paikassa, oliko sen nimi Batu, on se varmaan. Tervetuloa Batuulle. Me tutustutaan tähän paremmin Let's Playn muodossa, tai mä en ole ihan varma, teekö mä Let's Playn, mutta ehkä jonkun semmoisen mini, niin kun, että mä pelaan tätä jonkun aikaa. Täällä nyt vilkkuu nämä kaikki rakennukset ja tälleen, niin mä en tätä sen tarkemmin tutki, mutta tää on siis, mä voin tässä näyttää, että tässä on muuten uusi siirto. Mutta tämä näyttää siis tältä. Tämä on näköjään pikkarainen, tuli randomisti. Mutta täällä on siis tämmöisiä paikkoja. Jos haluatte, niin voitte stoppaa näihin nyt ja lukea nämä, mutta mä luen nämä sitten varmaan siinä, kun me pelataan niin tarkemmin. Mutta tässä taas pyörii toi Netplay-logo, koska tämä on Early Access, joten älkää välittäkö siitä. Ja nyt kun mä sanoin sen, niin kaikki katsoo sitä. Mutta mä laitoin siis tämän koodin, mä voin näyttää. Eli ensin mä laitoin testing search on ja sitten pp enable free build. Ton koodin kun laittaa, niin voi siis muokata tonttia. Ja tässä on siis tällä hetkellä tällainen tontti, että kun tän ottaa pois, niin sitten täällä on tää baari. Mä en oo itseasiassa vielä kattanut ollenkaan tänne sisälle. Mä en oo kattanut ollenkaan näitä tyyppeikää. Ja ilmeisesti tää tyyppi on sit semmonen, kelle voi jutella, tai kaikki kenellä on tommonen pään ympärillä yläpuolella. Mutta mä jyrään tän koko tontin, kyllä, joo, jyrätään koko tontti. Täällä on nyt nää kaikki simit, lähtisikö noin muuten pois täältä jotenkin, mä en tiedä. Okei, eli mä laitoin tänne nyt vähän tapetteja lattioita, mitä täältä löytyy, ja katsotaan nopeasti vaan nää. Eli tää on joku betonirakennelma, tää on tällaista seinää, näistä jokaisesta itse asiassa löytyy 4 värivaihtoehtoa, näistä on nyt tää sama väriteema, mutta tämmöstä aika niinku vaaleeta ja sit vähän tommosta tummempaa. Ja toi näyttää oikeastaan ihan kivalta, että tätä voi ehkä silleen laittaa just jonnekin kellareihin tai silleen, että kun mä en tiedä, tuunko mä hirveesti siis tätä itse lisäosaa pelailee. Miks tää bugaa tälleen? Voi vähän katsoa silleen, että onko tässä semmosia tavaroita ja esineitä, mitä voi myös silleen käyttää hyödyksi sitten ihan normi Let's Playssäkin ja tälleen. Mutta joo, sit meillä löytyy kulunut, mutta ei murtunut, eli tällainenkin. Tossa lukee lievä positiivinen sisustus. Vaikutus, joku tollanen. Mutta ihan tämmöistä perus, jotain tuommoista betoniseinää. Toikin on periaatteessa ihan ok tehosteseinä, mutta en mä tiedä, kun tää on justiinsa tää teema, tämmönen niin kuin rikkinäinen ja vanha-aikainen ja tollanen. Sitten meillä on vahvat perustukset, löytyy tuommoista, missä on sit kiveä. Toi on ehkä ihan kivan näköistä ulkoseinää, jos haluaa tehdä semmosia vähän niin kuin rähjäisemmän näköisiä taloja. Ja tää oli itseasiassa kivan näköinen, jotain soraa ja harjanteita. Toi kyllä näyttää vähän puuseinältä, mutta jos menee lähelle, niin se näyttää just tommoselta soraseinältä. Tääkin näyttää mun mielestä kivalta. Voisi ehkä koittaa tehdä jotain semmosia vähän niinku erinäköisiä taloja, mitä yleensä. Mutta siinä oli kaikki seinät. Sitten mennään lattioihin. Täällä on tullut 6-kulmaiset askelmat. Mä laitoin tähän noi värivaihtoehdot. Itse asiassa näissä jokaisessa oli tullut 2 värivaihtoehtoa, jos mä oikein katoin. Joo. Eli tässä on nää 2 värivaihtoehtoa. Eli on vähän tommoista harmaata ja tumman harmaata. Sitten löytyy tiilitahti. Ja tästä löytyy kans tämmöstä. Tää itse asiassa voisi sopia just niinku ulos lattiakivetyksiin ja silleen, niin tää näyttää ihan hienolta, kun aina noit samoja, itse asiassa nääkin sopii aika paljon. Luultavasti käytän näitä ulkona, mutta täällä Star Wars lisäristä näitä on varmaan käytetty siis noissa talojen sisällä, mutta tästä löytyy kans toi tummempi sävy. Sitten meillä löytyy kivestä tehty joku tällainen, siinä näkyy noin 2 sävyä, piti tunkea nää seuraavat. Kivistä tehty, toi on kivestä tehty ja toi on kivistä tehty, okei. Mutta tästä löytyy sit kans noin 2 väriä, piti tunkea noin tohon, kun ei mahtunut. Mutta tässä on nyt vähän tapetteja, mitä on tullut, tapetteja ja lattioita. Sitten katsotaan itse asiassa. Mä veikkaan, että tänne ei ole tullut mitään, kun noi ei näytä uutta, mutta täytyy aina välillä varmistaa. Jännä muuten, ettei tullut mitään kasveja, mutta täällä ei nyt varmaan hirveästi mitään niin kuin kasveja olekaan. Käytetty vaan noita niin kuin samoja juttuja. On tullut portaat, laserleikatut portaat, vastarinta. Toi niin jännä, kun voisi oikeasti ehkä katsoa niin kuin noita Star Wars, ei niin ymmärtäisikin tästä jotain. Mutta kun mä en silleen, no saa nähdä, kyllä mä veikkaan, että pääsee jäljille silleen, että kun tossa on aika hyvin noi tutoriaalit ja tommoset, mutta katsotaan siinä sitten, kun pelataan, että pääseekö mä jäljille. Ei ole tullut tikkaita, on tullut aitaa, vastarinta-aita. Täällä ilmeisesti on siis joku niinku vastarinta, sitten sä voit valita niinku aina jonkun puolen tai mitä puolta sä edustat. Että ihan silleen mielenkiintoista. Mä en tiedä, että mitä, jos mä menen siihen, niinku, että mä haluan tuhota maailman vai mitä hitsiä. En tiedä, mutta tämmösiä aitoja. Nääkin nyt on ihan tämmöistä niinku
sopii teemaan. En mä tiedä, tuunko mä näitä käyttämään silleen hirveämmin, paitsi täällä niin kuin Batuulla. Mitä itse? Painan kontrollia, näiden pitäisi poistua, okei. Okay. Eli tollaista aitaa. Sitten katsotaan, mistä näyttää lattiaa uutta, mukavas vieläkin, en tiedä. No, katsotaan ikkunat. Tää ei muuten näytä näitä kaikki, että nais uusia. Mä en tiedä miksi, mun täytyy nyt tarkistaa nämä kaikki. Hei muuten, joku puhuu, että on tullut joku ikkunapäivitys. Hetkonen, BP Move Objects on. Pakko ihan testaa, oh my god, mun elämä on pelastettu. Siis tässä oli se bugi ihan sikakauan. Oh my god! Nyt sä voit laittaa näitä ikkunoita, eikä siihen tuu, tiedättekö se ärsyttävä väliviiva tai se. Et silloin, tiedättekö se, kun... Oho. Eli siis silloin, kun yritti laittaa... En muista mitä niinku... Se oli niinku tälleen, jos yritti laittaa, niin ton saa laitettua ton ikkunan tohon. Ihanaa! Nyt voi tehdä silleen tolleen, eikä siihen tuu sitä random... semmoista viivaa, jos joku muistaa. Mutta joo, katsotaan. Eli siis kahdet ikkunat, pieni reikäikkuna ja iso reikäikkuna. Nääkin nyt on niinku mitä on. Et en mä tiedä enää silleen mitään kaikista hienoimpia, mutta ehkä just sopii tähän. Tai olisi niinku niin kiva, jos mä olisin joku Star Wars-fani, mutta musta tuntuu, että tämä lisäosa niinku jakaa tosi paljon mielipiteitä, koska jotkut ei niinku yhtään ole kattonut Star Warsia ja silleen, että saa nähdä. Mutta ihan kivoja tommosia reikäikkunoita. Sitten katsotaan ovet, eli täällä on vastarinnan panssariovi. Miksi mä katson nää väärässä järjestyksessä? En tiedä. Vastarinta ja sitten on ritarikunta. Ja sitten oli mun mielestä joku kolmas niistä maailmoista. Ja sitten se oli vaan joku keskijuttu. Mutta vastarinnan panssariovi näyttää siis tältä. Mä voin tässä itse asiassa katsoa tää vaan tälleen. Että mä en laita noit jokaista ovivärivaihtoehtoa tohon. Eli tommonen. Ai ja tästä puhuttiin itse asiassa, että tää on liukuovi, joka aukeaa molempiin suuntiin. Mä haluan testaa sitä. Mä olin siis Simsin semmosessa live-striimissä tai semmosessa, hei älä puhu mulle, anna mun nyt mennä. Joo tolleen, se aukeaa molemmista puolista, että ennen on mun mielestä ollut vaan liukuovia silleen, niin kun, että ne aukeaa vaan sinne toiseen suuntaan, mutta toi aukeaa molempiin suuntiin. Mä en tiedä kuka tää mun Sim on, mä vaan loin sen tänne, mutta joo, eli siis tossa oli toi yksi ovi, sit katsotaan vielä toi toinen. Eli tää ritarikunnan panssariovi, eli on toi vähän erinäköisempi kuin tämä. Eli vähän tollanen kulmikkaampi tai tommonen. Ja sit katsotaan, mä nyt tutkin, että onko täällä mitään uusia. Täällä olisi itseasiassa näitä talopohjia. Mä en välttis katon näitä, koska sit me spoilaan kaikki tavarat, niin mä en halua katsoa noita. Eli täällä on tullut siis patulainen metallikatos. Eli tällainen, erittäin hieno. Ei oikeesti. Mut nää sopii tänne teemaan. Just tiettekö te, jos sulla on niinku tämmöstä seinää, niin kyllähän niinku nää sopii niinku teemaan ja tälleen. Katsotaan. Sitten meillä on batuulainen katos, eli tämmönen. Myös... Mä ärsytän, tossa on joku hirveä bugi, tiettekö sitä, kun mä laitan mun hiiren tohon, niin toi välkkyy tolleen oudosti. Ja okei, sitten ei ole tullut tolppia, ei tommosia. Ah, täällä oli tullut porttikin. Miksi tää ei näytä mulle, että mikä kaikki on uutta, mä en ymmärrä. Tää on vaan vaikeampaa mulle, kun pitää etsiä kaikki. Mutta tähän on tullut siis mätsäävä portti. Okei, se näyttää niinku ihan samalta kuin toi, mutta sitten siinä on vaan portti, mistä pääsee kävelee. Ihan pakko tsekkaa nää. Ei ollut muuten tullut näissä keski- ja isokokoisissa ikkunoissa, tai sitten itse asiassa ovissa on tullut. Okei, hyvä, että mä katoin nää, koska mä melkein unohdan nää. Kulunut kivikaari, eli tällainen, mun mielestä joku tämän tapainen ovi on. Näyttää niin kuin mun mielestä aika samalta kuin joku muu. Mä en nyt pysty katsoa, mikä se on, koska mulle tässä niitä lisäreitä. Komea sisääntulo kanttiin. Kanttiin ovi? Kanttiin ovi, okei. Tää on ihan jättikokoinen ovi, tämmönen. Okei. Eli jättiovi, ja onkohan toikin on muuten varmaan sellainen liukuovi tai sellainen. Okei, en löydä muuta tässä rakennustilassa, eli nyt katsotaan sitten nämä kaikki tavarat. Ja tämmönen nopea scrollaus, eli tämän verran tullut tavaroita, ja sitten katsotaan myös ne debug-itemit lopuksi. Täällä on tämmönen laillista bisnestä penkki. Mä nyt silleen tiedän, niinku, tää on vähän huono, kun mä en oo itse silleen pelannut Star Warsia. No, en oo myöskään pelannut, enkä myöskään katsonut Star Warsia, niin mä en silleen tiedä, että nämä jotkut tavarathan saattaa olla niinku siitä just niinku leffasta ja tälleen, että mä en itse tunnista näitä. Tää oli joku telakka 7 tuoli. Mä en edes tiedä, mikä on telakka 7 teollisuustuoli. Nää on tämmösiä, en mä tiedä, tästä tuli ihan mieleen joku mielisairaalan penkki. En mä tiedä, miksi tuli mieleen mielisairaala. En tiedä, koska se on tämmönen rähjänen ja hylätty mielisairaala. Uusio tuoli. Vastarinnan batun leiren romuista. Voisi joskus lukea kyllä noita esittelyteksteikin, mutta joo, eli tällainen. Tääkin on ihan ok näköinen. Mä en nyt osaa sanoa näistä mitään, koska nämä on niinku tämmösiä
tämmösiä jotain erinäköisiä. Tää on Sapak. Sapak on siis joku uusi pelimuoto ilmeisesti, mitä sä voit pelata. Se on ehkä niinku, onko se Star Warsista joku? En tiedä. Konttina Sapak-pöytä, eli tällainen. Mä haluan testaa tätä kyllä sit siinä, kun pelataan. Mä en muista, oliko tuossa baarissa tämmönen pöytä valmiina, eli tällainen. Sit siitä löytyy myös tämmönen erilainen, eli tossa on jo noi tuolit, varmaan noi pikkupöydät ja noin, niin löytyy myös jo, ne on tossa seuraavina. Eli tällainen. Sit meillä löytyy Kanttiina Loosi. Okei, tää on vähän sama kuin Ulos syömään lisäri. Eikö siinä just ollut tämmösiä? Mutta joo, eli tällainen kulmasohva. Näitä on varmaan just tossa baarissa, mä en kunnolla kattonut. Metallijakkara löytyy, eli tällainen. Ihan ok. Sitten meillä oli vastarinnan varustesohva. Tässä muuten pystyy istuu. Tää on tämmönen niinku matalampi, mitä yleensä mun mielestä. Mutta tällainen. Eli toi näyttää vähän niinku, että siellä voisi säilyttää tavaroita tyyliin sisällä. Tää on ihan hieno tämmönen retkisohvan näköinen tai tämmönen. Että sopii justiinsa jonnekin. Sitten meillä on ison pomon sohva, eli tällainen. Tätä mä itse asiassa katsoin siinä traileriskin. Tää on oikeastaan ihan coolin näköinen. Tämmönen vähän erilainen. Tossa on hienot noi tota alalaatikostot tai tommosetkin. Ja tästä löytyy ihan kivat nämä väritkin. Tuommoista vaalean vihreät. Toi on ihan hienon värinen. Tästä väriteema on tämmönen aika perus, ettei mitään hirveän ihmeellisiä värejä. Sitten meillä on Batuun toripenkki, tilava penkki istumiseen. Mitä? Penkki, tilava penkki. Voisi tässä ympärillä istua? Mä en tiedä, tuossa lukee kyllä ympäristö. Mä en tiedä, eikö siinä pitäisi lukea mukavuus? No, mä en tiedä, onko tää joku niinku, en tiedä. Sitten on pieni konttiinapöytä, eli täällä oli siis nämä pöydät, mitä tossakin näkyy. Eli tällaisia. Eli tosta löytyy tosta vaan niinku pari värivaihtoehtoja, on 4. Tästäkin löytyy 4 iso kanttiinapöytä, eli tämmönen. Sitten meillä on tarvikelaatikko, sivupöytä. Mä en nyt tässä erikseen jaksa tehdä semmosia huoneita, kun tää on nyt vähän vaikea silleen, kun tää on semmonen mikään normilisäri. Mutta sivupöytä tommonen. Sitten meillä on räjäytystestipöytä. Eli joku tämmönen. Tää on aika hieno itse asiassa. Mutta tässä on niinku aika paljon käytetty tämmöistä tietysti kiveä ja betonia ja kaikkea tommosta. Mutta toi on ihan ok myös. Teollisuuden hohto, eli joku tämmönen. Okei, tää on aika jännän näköinen. Toi tota pintamateriaali näyttää tommoselta jännältä. Se näyttää ihan joltain, en mä tiedä, lohikäärmeen hohto. En tiedä. Joku tollanen, toi ilmeisesti sohvapöytä. Sitten meillä on totisten suunnitelmien pöytä. Täällä on ihan hirveästi pöytiä. Mä en tiedä, onko täällä tehdä jotain suunnitella. Ei tässä varmaan, tää on varmaan vaan koriste, mutta tossa on oudot tommoset jotkut napit, mitä sä voit painaa. Ja sit meillä löytyy pysy loitolla häkkilaatikot. Oi ei, mitä? Luetekoisia häkkilaatikoja. Oiva tapa tuoda vaarallista salaperäistä tunnelmaa niin kotiin kuin liikeyritykseenkin. Mitä niissä on? No jep, mitä niissä on? Toivottavasti ei ainakaan lemmikkejä, koska noi näyttää erittäin epämukavilta niille. Mutta en tiedä, mitä kaikkea Star Warsissa on. Mitä eläimiä siellä voi olla. Alkuperältään epämääräisiä laatikoita. Eli täällä tulee aika paljon tämmöistä roinaa tai tämmöistä ylimääräistä sälää, mitä sä voit heittää jonnekin koristeeksi. Rahtilaatikkorivi. Mä en tiedä, täällä saattaa olla joku paikka, missä sitten... onks täällä joku rahtisatama? En mä tiedä. No joo, katsotaan. Eli tommosia. Sitten löytyy rahtilaatikkoteos, eli vielä enemmän laatikoita. Sä oot tehty jotain varastoja. Laatikoita enemmän. Nämä nimet on kyllä todella luovia. Eli tommonen. Sitten meillä on vastarinnan säilytyskaappi, eli tällainen. Säilytetäänkö tuolla? Mitä siellä on, joku lippu? Ei lippu vai mikä surffilauta tuolla? En mä tiedä. Joku tällainen. Katsotaan tuossa noin värit. Mä en tiedä, mikä kone tuolla on sisältä tai jotain. No, jotain, mitä en tiedä. Vai ei, kun miksi mä sanoin surffilauta? Se on semmonen suojapuku tai joku. Toi näytti ihan surffilaudalta, kun se oli tossa oranssi. Joo, eli tommonen. Sitten meillä on baaritaustan kopio pääty. Okei, eli tää on nyt kaikkea tämmöistä ihan sikarandomia. Siitä ei ole värivaihtoehtoja. Ei ole näistä mistään muista seuraavista. Eli jotain. Etana. Kopio etana. Kanttiinan baaritaustan kopio laita. Aiku niin, siinä oli semmonen, jaa, hanat. Siis tossa oli siis baari tai semmonen. Mä en tiedä, onks nää niinku vaan koristeita ilmeisesti.
Wort. Mikä on Wort? Onko toi olio tossa Wort? En tiedä. Hyvä, kun mä en tiedä Star Wars siis mitään. Mä feikkaan, että joillain saattaa olla sama fiilis. Täysmetallihylly, eli seinähylly ja tämmösiä, tommosia erilaisia. Torniportit hylly. Tää oli aika coolin näköinen, kun mä katsoin siinä trailerissa. Tämmönen aika, niinku, en mä tiedä, jos tulee ihan mieleen joku gladiaattori. En mä tiedä, joku tämmönen. Ihan kivan näköinen toi puulauta tossa noin. Kiva tää puki oikeesti. Kivettynyt penkki, eli joku tällainen. No, tämmösiä meillä on tosi paljon, mutta onko meillä tommosia, missä on erikseen noin jakkarat? Miksi toi oli kivettynyt penkki, kun tää on puuta? Mä en tiedä. Toi on itseasiassa ihan hieno tää, missä on noita kaiverruksia tai tommosia. Mä en tiedä, onko toi jotain Star Wars-kieltä, ei mitään haju. Okei, sitten sabak-pelipöytä. Hetkonen, siis voiko näitä olla niinku tälleen, eikö niin, siis se oli toi pöytä. Eli periaatteessa tohon on oma pöytä, sit mä voin ottaa siihen erilliset tuolit. Eli tää ei oo semmonen, tai no niin, johon shakkipöytäkin niinku yksi oma pöytä. Mut okei, mä haluan kyllä nähdä, että mitä tuolla tehdään. Hetkonen, onks tää niinku ihan sama pöytä? Tää on niinku pienikanttiina pöytä ja sitten tää on toi sabakkipöytä. Näissä on ihan samat väritkin. Okei, siellä on juttu. Sitten meillä on baaritiski totta kai, tämmönen. Tuolla on tommosia, mitä noin, koeputkiloita. Ei koeputkiloita, mutta siis tommosia, mitä on just kemian ja fysiikan tunneilla. Mut tollanen, katsotaanpas tästä nämä värit. Eli on tommoista vaaleita, tummaa ja valkoista. Okei, tää on ihan hauskan näköinen tommonen erilainen. Sitten meillä löytyy tästä myös tämmönen pitempi versio. Sitten löytyy kaareva. Tämmöstä ei muuten ole ollut, vai onko ollut kaarevaa baaritiskiä? Mä en tiedä, onko ollut. Toi ei mun mielestä yli ole ollut. Aika kivan näköinen tämmönen kaareva. Tää kyllä näyttää jotain, tietysti hotellitrespaa. Okei. Okay. Sitten meillä löytyy vastarinnan teltta. Voikohan täällä nukkuu? Ei varmaan, tossa ei lue mitään. Tässä vaan lukee, että huippuluokan kankaasta ja teräksestä valmistettu teltta kestää ravistelua. Raivokasta ravistelua. Okei. Okay. Voisi olla kiva, että tonne olisi voinut mennä nukkuun, mutta ilmeisesti tavaa koriste. Sitten meillä löytyy patuun kukkapalmikko. Eli katsotaanpas niitä kasveja, koska kasvit on parhaita. Tässä ei kyllä ihan hirveästi ole tullut kasveja. Toi ruukko on muuten kivan näköinen. Tossa tommonen, mikä toi on gradient, mikä liukuväri suomeksi. Toi on ihan hienon näköinen toi kukka. Sitten meillä löytyy kasvitieteellinen tynnyri. Tääkin on ihan sika hieno. No näitä kasveja luultavasti pystyy käyttämään normi niin kuin peluussakin, koska nää on ihan kivoja tämmösiä. Tästä löytyy eri sävyjäkin. Sitten meillä löytyy vielä yksi, eikö voi enempää? Pekaruukku. Okei, sitten löytyy vielä tämmönen. No tätäkin toisaalta voi käyttää puutarhasta jossain ja tätä on itse asiassa ihan ok, just tätä pienentääkin. Ja silleen, mikä tää peruskoko oli tää? Okei, eli tommonen. Noi kasvit itse asiassa on tosi kivan näköisiä tossa. Sitten oli nää, mitkä mä katoin. Sitten meillä on batuulainen lintuveistos, eli tämmönen. Okei, eli tollanen, erittäin jännän näköinen, ihan hieno tommonen koriste. Siitä löytyy eri sävyjä, noin siipien värit vaihtelee, eli tollanen. Sitten meillä on ensimmäisen ritarikunnan laatikko. En tiedä, mitä näissä säilytetään. Tarvikkeita, okei. Tai tarvikkeita, eli tällainen. Tämmönen moderni. Sitten meillä on huomaamaton polttoainelaatikko, eli tämmönen huomaamaton. Tosi huomaamaton. Okei. Sitten meillä on ensimmäisen ritarikunnan D93 liekin heittimen säiliö. Okei. Ymmärrän siis ihan selvästi nämä kaikki jutut ja silleen. Toivottavasti mä katson kaikki, kun tää ei näytä, että näis uusia. Mä en ymmärrä miksei. Romunurkkaus, tavaranurkka. Eli lisää romua, missä ne kaikki romut on. Tästä ei löydy näköjään muita värivaihtoehtoja. Sitten meillä on ensimmäisen ritarikunnan sädekiväärilaatikoita. Sade. Joo, close enough. Siellä on nyt noita tommosia aseita, mitä ne yleensä kantaa kädessä. Sen mä sentään tiedän. Eiks niillä palkoisilla tyypeillä ole yleensä tommosia? En muista niiden nimiä. Ensimmäisen ritarikunnan raskaita aselaatikoita. Eli okei, joo, täällä on lisää näitä aseita. Tämä on ehkä tosi outo, että Simsiin tulee jotain tämmöistä. Tai silleen, en mä tiedä. Mellakan hallintalaatikko. Okei, täällä on hirveästi kaikkea koristetta. Batuun pollari. Mikä tää on? Joku juttu. Mikä tää on? Kivipollari. Niin, joku siis tämmönen tolppa tai tommonen tolppa. Ithorlaisen hautakiven kopio. Onks täällä uusia hautakiviä? Tää on kyllä ihan sika iso. Onks tää joku, en tiedä kuka tää on. Joidenkin mukaan se kuului Doc Ondarin vanhemmille. Never heard.
Tunnelin tukikaari. Hei, voiko tässä mennä naimisiin? Ei pidä sekoittaa tiedustelualuksen varaosiin. Tää näytti ihan semmoset kaarelta. Mustan tornin vesiputket. Näissä vesiputkissa riittää tehoa veden kuljettamiseen. Jaha. Täällä on ihan hirveästi tämmösiä oudon näköisiä tavaroita. Tosta löytyy kans parit eri värivaihtoehdot. Sitten meillä on ensimmäisen ritarikunnan aseisvarusteet. Hei, tossa on noit tyyppejä. Mun mielestä on pelottavan näköisiä. Mut onneksi tää on vaan peli. Siinä on joku tommonen kunnon vempainkin päällä. Sitten meillä on taktinen näyttö. Karttateknologiaa. Voikohan tätä käyttää? Ympäristö. Ilmeisesti tääkin on vaan koriste. Okei. Okay. Sitten meillä on Jedi-temppelin patsaan kopio. Eli tämmönen. Tää on hienon näköinen. Tommonen erilainen. Mä en tiedä, onko toikin joku hahmo. Varmaan, en tiedä. Sitten löytyy parempiakin päiviä kanttiinibanneri. Eli löytyy tällainen. Toi on oikeasti aika coolin näköinen. Ton voi siis laittaa roikkuu. Onkohan se niinku seinälle vai tohon niinku sivuun. No en tiedä, mutta tommonen. Sitten meillä on tynnyritrio. Eli jotain tynnyreitä. Nää on siis jo jotain taidetta ilmeisesti. Tommosia. Galman rauniot, eli jotain tämmösiäkin. Onks nää niinku vaan tämmösiä roikkuvia jotain koristeita? On. Kattogeneraattori, rauhallisin tehtävä, piristää kotisi julkisivua. No, piristää tosi paljon, näissä on värivaihtoehtoja. Kattokoriste, riippukanisteri, hirveesti. Kairaussydän koriste, toi näyttää jotain porakoneelta. Käytetty kapseli, siis paljon näitä on. Kanttiinan kattokoriste, okei, tää on aika massiivinen. Se oli varmaan tossa baarissa, mä laitan sen tonne ulos. Veistetty jedivaakuna, okei, eli tällainen pikkunen vaakuna. Sit löytyy mustan tornin simatynnyri, okei, tommonen. Sit löytyy Lothin kissaveistos, on ihan sikavaikeita nimiä, onpa söpön näköinen veistos. Sit on porkveistos. Nää on nyt ilmeisesti jotain Star Wars-juttuja, mitä minä en tiedä. Todella mukavaa. Sit löytyy vastarinnan lentäjän kypärä. Tää on jotenkin ärsyttävää, kun mä en silleen tiedä näistä sen niinku tarkemmin mitään, mutta löytyy kaikenlaista. Muinaismaljakko. Muinainen sovimaljakko yleinen kaikilla batuilla, jolta sen arvellaan olevan peräisin. Okei. Okay. Eli joku tollanen. Sit löytyy ötökän pureman lääke. What? Okei, okay. Mä en tiedä, onko toi niinku koriste vaan vai onko täällä oikeesti jotain random ötököitä. Sitten löytyy kilpailijoiden tiimalasi, eli tällainen. Mitä kilpailijoiden? Sisältää kaksi keskenään kilpailevaa lajin edustajaa. What? Voiko tuohon lisää jotain? Mä veikkaan, että tää on vaan koriste, mutta okei, okay, tollanen. Sitten meillä löytyy kieltokivi. Estää kiitureita pääsemästä tietylle alueille. Okei, okay. Ketä on kiiturit? Mood oikeesti. Alati anastettu pokaali. Uusi pokaali. Ei oo kyllä hirveen hieno, tommonen erikoinen. Siitä löytyy mutkikaskuutio, eli joku tämmönen, mikä tää on. Mutkikaisuuskuutiossa on paljon yksityiskohtia tekevän jotain. Sitä ei voi käyttää mihinkään, okei. Okay. Tää on vaan joku random kuutio. Kromakupu. Värikkyitä kotiisi tällä käsin tehdyllä kromakuvulla. Okei, okay, tää on näin iso. Kivan näköinen, tai en mä nyt tiedä, joku tämmönen aika random. Joten nämä kaikki esineet on vähän semmosia, että tuskin tuun käyttää näitä muuten kuin täällä. Käytetty lattia, no toisaalta tää on aika kivan näköinen. Mä en tiedä, onko tää niinku tarkoitettu matoksi vai niinku, no okei, tässä löytyy niinku montaa eri. Katsotaan nää ehkä tälleen, eli tässä löytyy tämmösiä, okei. Toisaalta ihan kiva, olisi kiva, että jos tässä olisi ollut niinku enemmän just noita tota, silleen, että voisi yhdistää näitä palasia tai jotain. Mutta se on siis jo matto, mutta sen nimi on käytetty lattia. Kiva nyt, hei muuten, nyt katos kaikki nää, niin kun mä katsoin järjestyksessä, niin nyt mä en enää tiedä. No joo, ajan koettelema ympyrälattia. Katsotaan nyt vaikka nämä matot tässä ensin, kun niitä jäin tähän katselemaan. Eli tällainen, tää on oikeastaan aika hienon näköinen. Tätä voi ehkä, voikohan tätä pienentää kuinka hyvin? Itse asiassa aika hyvin, että tosta voi tehdä ehkä semmosia, tiettäks te askelmiinkin ulos, tai semmosia niinku erillisiä juttuja. Tää on kiva. Tästä löytyy tämmösiä kaikki erinäköisiä, jotain vähän erilaisia. Tää on muuten aika hienon näköinen. Tämmöstä vähän erilaista. Mä en tiedä, toi ilmeisesti joku logo ja toikin varmaan ja toi.
täytyy vähän perehtyä sit ehkä paremmin. Sitten löytyy nousevien kuiden lattia. Tääkin on ihan jättikokoinen, eli joku tällainen. Tästä ei näköjään löydy värivaihtoehtoja, okei. Okay. Okei, nää ehkä on järjestyksessä. Mä vielä lopussa tarkistan, että mä en missannut mitään. Patulainen yrttinippu. Tästä tulee ihan mieleen itse asiassa. Tää näyttää melkein siltä, oliko se pyykkipäiväkamaa lisäristä, mitä mä yleensä käytän siis jossain saunassa tai jossain, niin löytyy nytten tommonen vähän erinäköinen. Sitten löytyy romumöhkäleen rengas, eli joku tämmönen. Oho, mitä mä painoin? Page upia vahingossa. Eli joku tällainen. Sitten löytyy tuuletuskanava. Tästäkin löytyy nämä samat värit. Mä en nyt laita näitä erikseen tänne. 4 tuuletusjuttu. Eli löytyy 2 jotain tuuletushommaa. Sitten löytyy kohokuvan veistos. Joku tämmönen. No, on aika paljon tämmöstä niinku tilpehööriä tai tämmöstä. Sitten tosta löytyy kans pyöreä tuuletusaukko, eli tämmönen isompi. Batuun bannerit, eli näitä löytyy lisää. No ihan kivan näköisiä tämmösiä. Katoinko mä kaikki värit? Tässä on näin montaa eri väriä tai bannerimallia. Tehoeristin. Mikä tää se on? Et joudu murehtimaan siitä, että mä häiritsi päivin puuhia. What? Mikä tää on? Ei mitään hajuu. Joku eristin hommeli. Tommonen. Sitten meillä on Batuun mainoskyltti. Siis tässä on ihan hirveästi tavaroita. Sitten kun mä vielä katson ne debugit ja metti kaikki. Mutta joku tämmönen, siis mainoskyltti. Mä en tiedä, ymmärtääks joku tosta kielestä jotain. Star Wars-kieltä. Putkista lämmitin, eli joku tällainen. Ei tuu kylmä. Onko tää vähän niinku patteri tai joku, en tiedä. Vastarinnan torpedo, okei. Okay. Eli joku tällainen, mä luulen, että tää on iso, mutta se olikin joku ihan mini. Sitten löytyy surapatin maljakko. Nää nimet ei sano mulle oikeesti mitään. Jos joku haluu, niin voitte selventää mulle näitä tonne alas. Kong droidi, eli tää on niinku robotti, tehodroidi. Tai mikä? Varageneraattori, luotettava varageneraattori. Okei, okay. Droidit on siis niitä robotin tapaisia, niinku, tai ne on niitä robotteja. Mä sanon niitä roboteiksi, vaan ne on droideja. Mutta eli on tollanen, sit löytyy viestintätorni, haloo kuuluuko, mitä sanoit, eli jotain tämmösiä jättimäisiä. Sit löytyy 1.4 FDP-torni. Joku tämmönen random juttu. Sitten meillä on sähkögeneraattori, eli joku tällainen. Mä yritän nyt katsoa nää silleen, kun näitä on hirveästi, että mä en käytä näihin niin paljon aikaa, koska nää ei oo mitenkään hirveä ihmeellisiä nää värit. X34 maakiituri. Tässä oli itse semmonen, että tää niinku leijailee, että kun sä laitat peliin, niin tää leijailee silleen ylös, alas. Mä en muista, kuuluuko siitä jotain ääntäkin tai jotain. Harmi, kun tolle ei voi ajaa, olisi ollut aika siistii. Sitten meillä on hei lamppui, eli on kuulyhty, eli joku tällainen pikkunen, toi ihan hienon näköinen. Katsotaan nää lamput, leijuva lautanen. Tää on oikeastaan aika hienon näköinen. Tossa on tossa keskellä jotain tommoista outoa juttu. Sitten meillä löytyy vangittu kuunvalo. Tämmösiä just niinku, jotka sopii ehkä just tonne tai mikä baarikin tässä nyt oli, mutta tämmöstä niinku tämmöstä rautalampua ja tämmöstä. Mikä toi oli, joku mekaanikon lamppu, takahuoneen diililamppu. Tässä on aika paljon muuten tullut eri lamppuja. Näissä on kaikissa samat värit joo. Unohdettu lautanen, eli tämmönen jättikokonen. Sitten meillä on rutiinivalaisu. Ihan sikalamppui. Yksinkertainen lautaslamppu. Mä jotenkin harmittaa, kun mä olisin silleen alun, että olisi tullut jotain niinku... Minne se meni? Jotain moderneja, tiettekö te juttuja, mutta tää on nyt tämmönen... Mikä tää on? Siis... No, tämmönen. Tän teemonen lisäri. Lurjusten merkkivalo. Ketä on lurjukset? Sitten löytyy seinävaloja. Kummallinen kuistinlamppu. Eli saadaan meidän kuistille, jos halutaan, niin jotain tämmöstä vanhanaikaista peltihäkkyrää. Hohtokapseli, sähkönkulutuskymppi. Nää vielä hirveästi varmaan sähköä. Eli tollasta. Sitten löytyy vielä kyseenalainen seinälamppu. Mä katsoin, että toi on vaan semmonen joku niinku lista tai joku, mutta se on ilmeisesti nyt jotain seinälamppua. Täällä voi itseasiassa varmaan justiinsa tälleen laittaa, tiettekö te, koko huoneen. Ihan kivan näköisesti. Sitten meillä on vielä laskeutumisvalot. Onko tääkin valo? En tiedä. Ilmeisesti. Joku tommonen. Sitten meillä on ruostevalo, eli tällainen. Näitä on varmaan tuolla sitten ulkona, mä veikkaisin, kun tää just näyttää ulkovalolta. Sitten meillä on teollisuusvalon heitin. Okei, tämmösiä.
No niin, oudon näköisiä, tai silleen, kyllä tässä tulee just mieleen Star Wars. Ulkolaiden lyhtypylväs, tämmönen. Tää on aika kivan näköinen, tämmönen erilainen. Täällä on nyt joku miljoona tavaraa täällä meidän paikassa. Kostehöyrystin. Okei, se on ihan sikaiso tällainen. Sitten löytyy vielä galaksin jätteen hävitin. Onks tää niinku roskis? Me saatiin uusi roskis, jee. Yeah. Tarvikelaatikko, säilytyskaluste, eli sit on vielä joku tällainen. Eiks mä jotain tämän taposta katoin jo, mut joku tämmönen. Eli onks tässä nyt kaikki nää tavarat, mitä tässä on tullut? Ei nyt silleen hirveesti, ei tullut mitään keittiöjuttuja tai vessajuttuja tai sänkyy, että no toisaalta täällä ei kai pysty nukkuu. Tai siis tää mois toimi silleen, että sä et pääse näihin joihinkin taloihin sisälle, että sä voit laittaa sun simmeneen vessaan ja syömään ja nukkuu. Että mä en tiedä, että eikö ne vaan jaksanut tehdä niitä jotain tavaroita tai jotain, en mä tiedä. Mutta joo, eli tässä on kaikki nää. Mä nyt tarkistan, että mä katoin kaikki. No näillä näkymiin mä taisin katsoa kaikki, mutta nyt laitetaan vielä ne koodit päälle, eli BB Show Hidden Objects, ja sit mä laitan vielä BB Show Live Edit Objects, eli saadaan kaikki näkyville. Mikäs tää on? Täällä tulee nyt spoilereita. Jos et halua tietää spoilereita, että mitä kaikkia tavaroita tai jotain on, niin älä kato, mut mä haluan nähdä nää. Mutta ei näy säiliö, eli joku tämmönen, eli okei. Okay. Eli kun tässä tulee näitä debugitemeitä ja näitä, niin näitä on varmaan aika paljon. Laitetaanpas pelkkiä välilyöntejä tänne näin. Okei, okay, eli siis okei. Okay. Tuossa on niitä droideja. Miksi tää nyt näyttää, että nää on uusia? En tiedä. Mutta täällä on joku tällainen. Ei mitään hajua, mikä toi on. Sitten on jotain tämmösiä. Lisää putkia. Sitten on joku tämmönen joku. Sitten meillä löytyy uutta kasvia. Miksi ei näistä voinut siis tulla niinku tonne puihin ja näihin, koska vai onko näitä vaan vähän muokattu? Heittipä toi mut oudosti. Siis tossa roikkuu tommosia lyhtyjä. Miksi noita ei voinut lisää tonne, että sun pitää niinku erikseen laittaa debugitemeissä? No joo, sikakivan näköisiä, kattokaa. Tossakin roikkuu jotain tommosia köynnöksiä. Miksi toi ei voinut olla normi niinku? What? Okei. Okay. Sitten löytyy jotain debug tämmösiä, okei, okay, kivimuurei, löytyy kahta erilaista. Sitten löytyy joku tämmönen, mä en tiedä, onko toi joku istutuslaatikko varmaan, itse asiassa joo varmaan, olisiko niinku puutyyliin laitettu tähän, en mä tiedä, vai mikä toi on. Ehkä, en tiedä. Sitten löytyy joku tällainen, jättipömpeli, tämmönen. Sitten jotain tämmösiä. Mä nyt vaan katon nää nopea, koska ne ei oo silleen niinku periaatteessa mitään hirveän ihmeellisiä. Täällä löytyy näitä torneja. Aika paljon siis saa ite rakenneltua sit, jos haluu tehdä jotain. Tää on jännän näköinen tommonen outo seinä. Sitten löytyy joku tämmönen. Tässä ei nyt lue näitä nimiä, niin ei mitään hajua mitä nää on. Tässä on joku jättikivi. Sitten löytyy, what? Joo, tämmönen. Sitten löytyy näitä kiviä lisää. Mä skippaan nää, näitä ihan hirveesti tossa noin. Sitten löytyy joku tällainen katos. Jännä, että näitä ei laitettu tohon niinku normisti. Niinku, miksi esim. Tää ei olisi voinut olla siellä tavaroissa? En tiedä. Sitten on joku tällainen jättikokonen. Sitten löytyy taas toinen tämmönen. En tiedä, miksei noit voitu laittaa siihen. Sitten löytyy tällainen. Mikä toi on? Ei mitään hajuu. Sitten löytyy lisää noita. Onkohan nää muuten, voiko nyt, en mä tiedä, voiko nyt tehdä itse, kun tässä on niin montaa tämmöistä erilaista. Ei mitään hajuu. Sitten löytyy jotain tommostolppaa. Jättijuttuja. Jotain lisäjättijuttuja. Tämmöistä aitaa. Sitten löytyy joku tommonen. Joku jättijuttu. Taas kiviä. Sitten onks nää, mitä nää on? Jotain ovia. Miten nämä on niinku täällä debug-jutuissa? Nämä on vähän erinäköisiä itse asiassa. Okei, okay. Vähän jännän näköisiä kaikki erilaisia. Sitten tossa. Mä nyt skippaan, te näette noista jonkun verran, mitä noi on. Sitten on hei jättikokonen puu taas. Mä en ymmärrä, miksi ne on laitettu debug-itemeihin. Sitten on jättikivi, taas toinen puu. Toi sama, mutta ilman niitä lyhtyi. Joku taas jättihommeli. Lisää noit isoi. Mikä tää on? Jotain roinaa. Tää on mikä tää on? En tiedä. Joku tollanen. Sit löytyy tommonen. Nää debugitemit, jos joku ei joskus kattonut, niin nää on siis niinku just tämmösiä, mitä on käytetty. Tää oli esimerkiksi siellä baarissa. Eikö ollut siellä katossa roikkumassa aina valoina tai semmosina? Sit löytyy nämä. Joku tällainen. Mikä tää on? Ei mitään hajua. Joku, okei. Okay.
tommonen. Sitten löytyy, mikä toi on. Sitten löytyy ihan sikan näitä tämmösiä salkkui, mitä noin nyt olikaan. Sitten löytyy he näitä droideja. Eli katsotaan, mennään lähemmäs. Tuossa on tommonen punainen droidi. Sitten löytyy taas näitä jotain kiviä. Joku tommonen. Hirveästi tämmösiä tosi isoja vempaimia, mitä on käytetty täällä. Sitten tommonen. Mikä toi on? Näyttääpä jännältä. Sitten on joku... What? Ah, toi on toi tyyppi. Mä en muista ton nimeä. Sitten löytyy taas noit laatikoit lisää ihan hirveästi. Jotain tämmöstä. Näitä on ihan hirveästi näitä tämmösiä jotain random juttuja. Mä nyt vaan katon nää tälleen. Mikäköhän tääkin on? Ei mitään hajuu. Debug. Ei tää on joku tämmönen kosketusnäyttötyyli, ei ku onko. En mä tiedä mikä toi on. Sit löytyy tollasta, tommosta. Tässä on hirveesti kaikkea. Miksi tässä joissa ei näytetä mitä näissä on? Mä yritän erikseen niinku painaa, et mitä nää niinku on. Ei mitään hajuu. Sitten on kans joku, miksi täällä on joku tommonen puska? Tollanen. Tommonen. Siis ihan sairaasti näitä debug-juttuja. Siis jos tykkäätte rakentaa, sitten löytyy jotain tämmösiä random, mä en tiedä mitä nää on. Jotain tommosia seinille laitettavia, mä en nyt ala noit erikseen laittaa. Sitten on joku, mikä tää on? Jotain johtoa ilmeisesti. Jotain tommosta. Hei, lisää jotain tämmösiä puita tai jotain. Mä en tiedä, oliks nää nyt taas niitä samoja. Siinä on jotain kukkia ja puska. Sitten löytyy kans tommonen puu. Mä en tiedä, onko noin niinku samannäköisiä, mitä meillä on jo, vai niinku, miten noin on laitettu tonne tolle erikseen. Lisää droideja, eli tommosia. Sitten löytyy kans joku tollanen. Sitten on kans joku tällainen tyyppi. Lisää näitä kukkapuskia ja joku jättipuu. Sitten, no mä en tiedä, mitä nää nyt on, kun nää ei tuu tähän näkyville. Jotain tällaista. Lisää jotain ruohoa. Johtoa, jättikiviä, puun runkoa, en tiedä mikä toi oli. Sitten täällä on näitä kiviä, mitä oli täällä ympärinsä joka puolella. Katsotaan nää vaan nopeasti, kun mä jaksan näitä tänne laittaa. Sitten vielä noi kivet. Okei, aika paljon siis tullut noita. Ja sitten mä nyt ala näitä laittaa erikseen tänne, mutta sitten on näitä jotain Lilu R-yksikkö, pianoismalli. Näitä on lisää, jotain oletusluonne siru. Nähtäisikö me valomiakka jo täällä? Kristallei. Siis täällä on hirveästi kaikkea. Mä en tiedä, että pitäisikö niinku tossa jotain romua. Täällä on näitä valomiakan kahvoja ilmeisesti. Ja täällä on lisää näitä droideja. Eli siis nää on droideja, mutta sit nää toiset oli jotain Lelu PP-yksikkö. En tiedä ihan hirveästi kaikki erinäköisiä juttuja. Mutta okei, eli siis tässä oli kaikki, mitä tuli tässä rakennus- ja ostotilassa, eli aika paljon kaikkea. Kyllä tässä silleen, että jos sä niinku tykkäät Star Warsista ja haluat just pelaa tätä tarinaa, niin kyllä tää sille on ehkä ihan mielenkiintoinen, mutta jos teitte innosta ostaa tää, niin kannattaa ehdottomasti katsoa kuitenkin sitä mun jotain mini-läpipeluuta tai jotain. Mä en nyt tiedä, että onko tässä niinku joku tarina, mikä pelataan NS läpi tai jotain, en tiedä. Mutta mä kuitenkin, kun mä sain tän EA:lta, niin mä aion kuitenkin tätä pelata ja tälleen, niin voitte samalla sit katsoa, että onko tää teidän mielestä kiinnostava vai ei. Mutta itse kun en silleen Star Wars ole katsellut hirveemmin, oon mä ne niinku kaksi viimeisintä ainakin nähnyt, mutta en mä muista niistä mitään, niin en silleen tiedä, mutta ihan kivan näköisiä nämä tavarat, just tämmöistä niinku Star Wars-teemaa, et ei ehkä ihan niinku mun makuun nämä tämmöiset vanhanaikaiset ja rustiikkiset tai tämmöiset tavarat. Mutta mä toivon, että te piditte tästä videosta. Painakaa ihmeessä peukut ylös, jos tää oli teidän mielestä mielenkiintoinen video, ja mä nähdään ensi videossa. Moi moi!